Ja tervetuloa tänne Kanivaraanin kanava. Kaikki on varmaan kuulleet koronaviruksesta ja siitä onkin tehty jo 1001 video. Mutta kukaan ei oikeastaan ole näyttänyt videoilla, että miltä tämä koronavirus oikein näyttää. Suoraan sanottuna minua henkilökohtaisesti ehkä jopa vähän ärsyttää nämä videot, joissa joku istuu jossain ja höpisee jotain. Joo, koronavirus on Wuhanista tullut virus, bla bla bla, ja sitten näyttää netistä jotain kuvia. Miksei mennä asiaan? Miksei tilata koronavirusta netistä ja näytetä katsojalle? Tai mennä edes ulos yrittämään ottamaan aivastuksia vastaan, että saataisiin tartun? Joten minä, internetin edelläkävijänä, päätin tilata tämän koronaviruksen mistäs muualta kuin eBaystä. Mulla oli erittäin tärkeää se, että tämä koronavirus tulisi Wuhanista, Kiinasta, jotta voitaisiin olla varmoja siitä, että kyseessä on aito alkuperäinen virus. Tämä on sikäli hauska juttu, että yleensä ei haluta asioita tilata Kiinasta, koska sieltä tulee feikki-tuotteita, mutta tässä tapauksessa on ehdottoman tärkeää, että tuote on nimenomaan kiinalainen. Mä kirjoitin eBayn hakukenttään koronavirus, mutta yllätyksekseni juurikaan yhtään hakutulosta ei tullut nimenomaan koronaviruksesta, vaan minulle yritettiin tyrkyttää erilaisia naamareita, joilla suojautuisin virukselta. Mitä ihmettä? Luulin, että tällaisen boomin aikaan tämä virus menisi kuin kuumille kiville. Lopulta selattuani hieman syvemmälle eBayn syövereihin löysin täydellisen tuloksen. Tässä kohteessa minulle kerrottiin kyseessä olevan korkealaatuinen koronavirusbakteeri, mikä on hämäävää, sillä bakteeri ja virus ovat kai kaksi eri asiaa, mutta tiedä kiinalaisista, huonoja kääntäjiä varmaan ja eri sanoja eri maissa. Mutta luotan tähän myyjään, onhan hällä kuitenkin jopa yli 500 palautetta eBayssä. Iloiseksi yllätyksekseni totesin myös, että tämä tuote sijaitsisi Wuhanissa, Kiinassa, josta tämä ihanainen virus on lähtöisin. Tuotteen kuvauksesta paljastui, että viruksen käyttöikä riippuisi käyttökohteessa, sekä että tuote olisi hyvälaatuinen, helppokäyttöinen sekä tämä pakkaus sisältäisi yhden koronaviruksen. Harmikseni muistin tässä kohtaa, että tuotteen toimitus Kiinasta yleensä kestää kuukauden tai kaksi, ja minun tarvitsisi saada tämä tuote mahdollisimman äkkiä, ennen kuin tämä koronavirusvillitys menisisi ohitse, joten minun oli valitsettava nopea toimitus. Iloinen yllätys oli se, että juuri tämäkin myyjä tarjosi nopean toimituksen, mutta jolloin hintaa tälle virukselle tulisi noin $30. Tämä tarkoitti sitä, että joutuisin kuitenkin tullaamaan tilauksen, mutta olin tähän kuitenkin henkisesti valmistautunut, joten löin tilauksen sisään. Mä odotin useita päiviä, kunnes lopulta oma postisovellukseeni kilahti ilmoitus, että tämä lähetys olisi nyt tullattavissa. Vihaan tullausta, sillä tämä vaatii aina erikoisia tuotennimikkein valitsemisia ja jonkun rahan siirtoa johonkin Suomen valtion tilille, mutta tässä tapauksessa tämä olisi tehtävä, jotta saisin tuotteen. On kyllä vähän pelotti siinä kohtaa se, että tulli ei hyväksyisi tätä tuotetta, sillä onhan alkuperämaa kuitenkin Wuhan ja kyseessä koronavirus. Mun ainoa toivoni oli se, että joku perjantai-ehtoona olisi siellä illalla töissä ja näkisi hauskan vitsimeemi tullauksen ja ajattelisi, että haha, hyvä juttu, päästetään läpi. Mutta kuinka kävikään? Vaikein kohta olisi löytää tuotteelle sopiva tullausnimike. Ne, ketkä ovat tullanneet, varmasti tietävät tämän hermeettisen listan, jossa on yli 60 000 eri vaihtoehtoja, josta pitäisi valita, että mihin kategoriaan tuote kuuluu. Lopulta piilotetusta valikosta löysin tullauskoodin 666666666 sairaudet. Miten näppärää. Liitteeksi lisäsin tämän meemin. Ja ei muuta kuin odottamaan. Hetken kuluttua puhelimeni soi ja tämä olisi ollut todellista TV-kultaa, mutta ikävä kyllä tässä kiireessä en tietenkään tajunnut laittaa nauhuria päälle. Puhelimen toisen päässä oli tullimies, joka vihaiseen ääneen kysyi, mikä vitsi tää oikein on. Tullimies tarkensi, että kyseessä olisi Wuhanista minulle tullut paketti, joka on merkitty kategoriaan sairaudet. Hän väitti, että tätä kategoriaa ei pitäisi edes nähdä, jos ei ole yliopistossa kirjoilla, eikä tekisi tullausta yliopiston nimissä, mutta no. Tämä oli vain tekninen este minulle.
Heitettiin pari läppää siinä ja sanoinkin tullimiehelle, että voisin hänelle tarjota kaljat, johon hän totesi vitsikkäästi, että sopii hänelle, kunhan kyseessä ei ole koronakalja. Onneksi hän heltyi minulle ja lopulta hetken kuluttua sähköpostiinikin kilahti tullauspäätös, jossa kerrottiin, että lähetys vapautuisi postille. Tänään maanantaina vihdoin postinmies kiikutti ovelleni kyseisen lähetyksen. Paketti oli kuin olikin saapunut minulle Wuhanista, Kiinasta. Ovella postelijooni kuitenkin kysyi vielä, että olisiko kyseessä todella se, miksi hän tätä luuli, jolloin nyökkäsin hiljaa ja vedin oven kiinni perässäni. Olin kuitenkin unohtanut allekirjoittaa tämän saapuneen paketin, ja ihmettelin, että kuka helvetti siellä pimputtaa 10 minuuttia kelloa, hätääntynyt postiin ja se oli ihmetellyt, etteikö olisi saanut kuittausta lähetykseen. Mutta lopulta tajusin käydä sen allekirjoittamassa ja pääsin eteenpäin. Ja tässä me nyt olemme. Sitten tässä nyt itse asiassa odotinkin äänitykseltä, kun ovikello siellä piippasi. Mä ajattelin, että jossain kohtaa se loppuu, mutta eipä loppunut, joten oli pakko käydä allekirjoittamassa. Lähetys on saapunut Kiinasta. Ja kyseessä tarvitsee esitellä sitä niin päin, ettei näy mikään kriittinen tieto tässä nyt. Ja moni, jotka olette tilanneet Wishistä tai Kiinasta paketteja, tunnistaa varmaan tällaisen muoviin pakatun kiinalaisen paketin, joka on veriltään harmaa. Itse olen näitä vuosien varrella vastaanottanut ehkä jopa liikaa, voisi emäntänikin taustalla todeta. Mutta mennään suoraan asiaan. Mua alkaa tässä hieman jo jännittää, että miltä tämä kyseinen virus näyttää. Ulkoa voidaan muotoa päätellä, että tämä on ihan niin kuin äärilleen pakattu tämä paketti. Mutta katsotaan, mitä täältä löytyy. Ei saa kääntää tätä. Nyt vähän jo jännittää. Herranjumala. Ei tää ees oo korona, tai kamaro. Mä tarkistan vielä IBS, mä tilasin oikein kohta. Kyllä tässä lukee koronavirus. Mut mulle tuli kamaro. Ja mä luulin, että kiinalaisiin voi luottaa. No eihän tässä auta muuta kuin kuitenkin kokeilla kamaron laatua. Tässä lukee, että tämä on valmistettu Meksikossa. Ja mitä erikoisinta, tässä on suomalainen pantti. Onkohan se tullimies tehnyt mulle jäynen? Lukeekohan tässä, että olisi aloittu. Ei mitään. Ei mitään merkkiä mistään. Ei auta silti muuta kuin käydä käsiksi. Nyt ei muuta kuin linimenttiä sekaan. Ja nyt me olemme valmistauduttu kohtaloomme. Ja jos jollekin tuli väärinkäsitys, että kyseessä on alkoholipitoinen juoma, niin ei todellakaan. Tämä on mehua. Tai itse asiassa piti olla kiinalainen koronavirus, mutta ei. Mutta sen, mitä ehdin tuolta foorumeilta lukea, niin ehdottomasti kuulemma linimentti tarvitsee tunkea tänne, miten sitä onnistuu likaamatta mun käsin ommeltua pukuani. Joo. Kyllä sitä nyt vähän huijattuolo jäi. Mut hei, kirjoita ihmeessä tuohon alas kommenttikenttään, että mitä mieltä olit tällaisesta, että kiinalaiset taas onnistuivat meitä länkkäreitä vedättään. Tykkää videosta, tilaa kanava, Instagramista löytyy @kanivaraani. Ja me se nähdään seuraavalla videolla. Kanivaraani, out. Kiitos. Hyvin helvetti. Toi ei ole kyllä niin paha kalia kuin voisi olla, mutta...
Se on kaljaa. Pistänkö pois? Joo. Maistatko lähes